Tervetuloa. Nyt on tullut kevät ja me puhutaan tänään keväästä. Ja lähdetäänpä liikkeelle ensimmäisestä. Eli kun meillä on 4 vuoden aikaa, niin mikä näistä on sun suosikki? Paras aika minusta on kesä. Pidän kesästä. Okei, onko sulla joku erityinen syy siihen vai vain? Koska pidän, kun ulkona kuuma ja aurinko paistaa ja kuuma sää ja ei ole kovaa tuulia, ei ole sadetta. Tykkään siitä, että kun aurinko paistaa ja on kuumaa. Joo. Mutta eikö sinua häiritse sitten, jos on esimerkiksi 40 astetta tai on niin kuin tosi kuuma? Silloin ei jaksa mitään, ei ole energiaa. Minulle sopii. Okei. Joo, sitten kesä on sun suosikki. Kyllä. Hyvä. Mennäänpä seuraavaan. Täällä on myös kuukaudet, niin mitä sä ajattelet, mitkä sun mielestä on kevätkuukaudet? Kevätkuukaudet. Maalisku, huhtikuu ja toukokuu. Joo. Miten sä varustaudut siihen, että nyt, jos nyt on kevätkuukausi jo, niin mitä sä teet? Teetkö sä jotakin erityistä? Nyt on maaliskuu. No joo, mä tein tänään sivous meidän kaapissamme ja kaikki vaatteet, talvivaatteet, mikä verbi, jos poistin hyllyltä. Joo. No sä voit ihan hyvin sanoa, että sä poistit hyllyltä kaikki talvivaatteet tai sä vaihdoit ne kevätvaatteisiin tai sä teet kevätsiivousta sun vaatteille. Joo. Ja myös poistin kaapista talvikengät, tapat. Nyt ne ovat varastossa. Joo, eli sä veit ne varastoon. Kyllä, joo. Onko sulla hyvä varasto, mihin sä voit viedä talvivaatteita? En ymmärtänyt kysymystä. Varasto, onko sulla joku sellainen kaappi tai varasto, huone? Mulla on kotona varastohuone ja myös kellarissa on isompi varasto. Joo, onko se sellainen häkkikellari? Kyllä. Joo, varasto. Se on niin kuin varasto, häkkikellari. Se on yleensä isoissa kerrostaloissa on häkkikellarit. Mutta sitten jos asut omakotitalossa, niin sitten voi olla ihan normaali kellari, mutta kun siellä ei tarvitse suojata sitä tavaroita, että ei varas tule ja ota. Mutta häkkikellari on hyvä, kun sä voit avaimella lukita sun tavarat sinne. Joo, no onko sulla jotakin suunnitelmia tänä keväänä tai sitten vappuna keväällä tänä vuonna, mitä sä aiot tehdä? Mä haluaisin päästä töihin tänä keväänä ja uskon ja toivon, että pääsen pian. Joo, eli sulla on nyt keväällä aika monella on kevät juuri sellainen aika, että on erityisen aktiivinen jossakin ja sä olet nyt sitten, oletko sä lähettänyt paljon hakemuksia? Tänä vuonna ei ole, koska mä haluaisin päästä saamaan yrityksen
jossa olin työkokeilussa. Mutta viime vuonna kyllä lähetin paljon. Joo. Milloin sun työkokeilu päättyy? 2 viikkoa sitten. 2 viikon kuluttua. Sä voit sanoa 2 viikon kuluttua tai 2 viikon päästä, mutta jos sä sanot, että 2 viikkoa sitten, niin se on -2 viikkoa. Joo, mä sanoin 2 viikkoa sitten. Okei. Okay. Päättyi työkokeilu. Päättyi, nyt... okei, joo. Sitten mä ymmärsin väärinpäin, eli sit sä sanoit ihan oikein. Eli 2 viikkoa sitten. 2 viikkoa tästä, sä tarkoitat sama kuin kuluttua? Joo, kyllä. 2 viikon kuluttua tai 2 viikon päästä olisi niinku +2 viikkoa. Ja sun työkokeilu loppui siis 2 viikkoa sitten. Joo. No, tiedätkö yhtään, että tekevätkö he nyt jo ratkaisuja esimerkiksi? Tuleeko sinne sun työpaikalle kesätyöläisiä tai että onko mahdollista päästä sinne töihin? No, keskustelin tänään esimiehen kanssa ja hän sanoi, että ensi viikolla me tapaamme ja jos on kaikki ok, allekirjoitamme sopimuksen. Joo. No sehän on ihan mahtavaa sitten. Ensi viikolla täytyy kysyä sinulta, että mikä tilanne on. Eli tapaamme ensi viikolla ja voi olla, että ensi kuussa sitten jatkat samassa paikassa. Pidetään peukkuja, että heillä on sellainen tilanne, että he voivat rekrytoida nyt. Hyvä. No tässä on kuvia. Tässä on kevät-sanoja. Ja nyt mitä sanoja sulle tulee mieleen, kun puhutaan keväästä? Mikä liittyy kevääseen? Kukat. Kyllä. Ja aurinko. Mm. Ja kuuma sää. Mm. Ja vihreät puut. Mm-hmm. Joo, ja tässä kun on näitä vihreitä puita, niin mitä nämä on nämä tällaiset lehdet, jotka juuri aukeaa? Ne ei ole vielä isoja lehtiä, vaan ne on tuollaisia niin kuin joo, mä ymmärsin, mutta en muista mikä sana. Silmut, puihin tulee silmut. Mm. Sä muistat ehkä siitä, että se on niin kuin silmä, mutta silmu se on. Silmi. Joo. Mun pihassa on näitä, on tällaisia, ei ihan vielä, mutta vähän myöhemmin. Mikä puu kukkii tällä tavalla, missä on valkoiset tai vähän ehkä voi olla sellaiset punertavat kukat? Tiedätkö, mikä puu? Punertavat. Mitä tarkoittaa punertavat? Vähän punainen. Se on niin kuin... On punainen, on niin kuin kokonaan 100% punainen, uh-huh. Mutta punertaa, se on vähän niin kuin vaalean punainen tai sellainen vähän näkyy punaista. En tiedä, millaisilla puilla on. Omena, joo, toi on omenapuu, omenapuut. Omenapuussa, mä luulen, että valkoinen vain. Valkoinen kuka. No joo, mulla on pihassa, mulla on 4 omenapuuta ja 2 tai 3 niin on aika valkoiset kukat, mutta 1 sen kukat, se ei ole kirsikkapuu, ne ovat paljon punaiset, mutta ne ovat vähän punertavat. Eli, ja on täällä, kun sä katsot tänne sisälle, niin siellä sisällä on myös vähän tuollaista, näkyy vähän punaista. Joo, tässä on tavallinen kevätkukka. Muistatko, mikä tämä on? En muista nimi. Sane. Sinivuokko. Joo. Se on sinivuokko, niin. Kyllä, se on sinivuokko. Ja sitten toinen on myös kevätkukka. Tämä on varmaan, onkohan se sama venäjäksi? Tulpan. Niin, se on ihan,
Se on tulppaani. Sä laitat vaan sinne tulppaani. Tykkäätkö sä tulppaaneista? Kyllä. Joo. Mutta enemmän mä tykkään ruusasta. Okei, okay, joo. Se ruusu sopii ihan kaikkiin vuoden aikoihin, ei ainoastaan keväälle, mutta tulppaani on ehkä kevätkukka. Mun mielestä sinivuokot, valkovuokot on tosi kauniita. Ja sitten on yksi sellainen, mulla ei ole tässä kuvaa, mutta tiedätkö sellainen valkoinen kukka, joka tuoksuu hyvälle, mutta on myrkyllinen. En tiedä. Se on kielo. Voi olla, että mulla on ehkä tuolla myöhemmin kuva siitä, mutta siinä on pienet valkoiset kukat ja isot pitkät vihreät lehdet. Ja hyvä tuoksu, mutta ei saa syödä. Mm. Se on myrkkyä, myrkyllinen, se on kielo, kielokukka. Mutta tässä ei ole kuvaa kielosta nyt. No mitä noille, jos sulla on piha tai joku paikka, missä sulla on kukkia, niin mitä sä teet niille kasveille tai kukille keväällä? Mun pitää hoitaa kasveja, antaa vettä. Joo. Ja pitää, en muista mikä oikein verbi, no pitää... Onko se sellainen ekstra energia, mitä sä laitat niille? Semmoinen ekstra superenergia. Pitää laittaa joku mineraali. Joo, joo, eli lannoittaa. Mä kirjoitan sen sanan lannoittaa. Eli sä annat niille, jotkut antavat kanan kakkaa, jotkut antavat sellaisia valkoisia pillereitä tai sellaisia palloja. Mutta se on lannoittaa. Lannoittaa. Sitten ne kasvaa tosi nopeasti. Joo. No, tässä on sitten kaksi eläintä, jotka keväällä herää tai tulee kukkiin. Oletko nähnyt jo tänä keväänä? En nähnyt. Joo. Mitä, muistatko, mitä ne on? En muista mitään. Perhonen, joo, perhoset. Kyllä. Se on perhonen. Perhoset tulee. Ne tulee aika nopeasti. Mulla kotona aina keväällä. Muistatko, mikä on muurahainen? En muista. Mulla tulee aina, mun kotiin tulee muurahaisia. Se ei ole kiva. Kun ilma vähän lämpenee tai aurinko paistaa, niin mun kotiin tulee miljoona pientä mustaa muurahaista. Mm-hmm. Sellainen pieni eläin. Ne syövät sokeria. Ei mikään paha, mutta ei ole kiva, koska ne ovat keittiön pöydällä ja lattialla ja kahvin keittimässä. Mm-hmm. Ja joka paikassa on pieniä muurahaisia. Ja kun maa sulaa, niin muurahaiset menee pois. Mm. Missä ne asuvat? Mä ajattelen, että ne asuu jossain siellä talon seinien sisällä. Mm-hmm. Koska mun talo on tosi vanha, 70 vuotta vanha, ja siellä niin kuin rakenteissa, seinien välissä ehkä on muurahaisia. Ja kun kevät tulee, niin ensin ne tulevat minun keittiöön ja sitten ne menevät ulos. Muita tällaisia pieniä eläimiä ei ole sisällä, mutta muurahaiset tulee mun talon sisälle. Tämä toinen eläin ei normaalisti tule sisälle. Se on punainen takki ja mustat pisteet. En muista nimi. Se on leppäkerttu. Leppäkerttu. Suomeksi on sellainen, lapset sanovat usein, että lennä, lennä, leppäkerttu. Leppäkerttu ison kiven juureen. Mm-hmm. Eli lennä, lennä, leppäkerttu ison kiven juureen. Eli mene sinne ison kiven viereen. Se on leppäkerttu. Ei ole paha eläin, se on ihan ok. Onko keväällä joku sellainen eläin, mistä sä et tykkää? Tai onko
joku ilmiö, mistä sä et tykkää keväällä? Kun en pitä, kun ulkona sama kuin nyt, tosi paljon pienet kivet. Joo. Koska talvella, kun oli paljon lunta ja kaupunkin palvelut laitoivat tosi paljon kivet ja nyt joo. Pitää siivota. Se on... Joo, ja on paljon pölyä. Joo, tosi paljon. Joo, eli sä voit sanoa, että mä en tykkää, kun ulkona on pieniä kiviä tai hiekkaa, kun talvella kaupunki hiekottaa katuja, että ei ole liukasta. Mm-hmm. Joo, mä en myös tykkää siitä, ja jos olet allerginen, mä olen vähän allerginen, niin sitten on koko ajan vähän nenä tukossa ja silmät on punaiset, on pölyä, on paljon kadulla pölyä. Joo. Mennäänpä seuraavaan. Katsotaan, onko täälläkään, ei ole kieloa. Onko tässä joku uusi sana? No, muistatko? Joo. Ja en tiedä, mikä sana, ensimmäinen kuva, mitä se on. Mä luulen, että se on krookus. Uh-huh. Onko krookus eri venäjäksi vai onko sama sana? No on sana, krookus, joo. Joo, mä luulen, että se on ihan internationaalinen, kansainvälinen sana. Joo, ja sitten tuossa on tuollainen hyönteinen, joka tuo, se tuo, aha, mulla, se menee kukasta kukkaan ja sitten se tekee ehkä, mä ajattelen, että se tekee hunajaa. Mikä? Mehiläinen. Joo. Se on varmaan mehiläinen ja katsotaan, saanko mä vaihdettua punaiseksi ton. Joo. Ja sitten nyt kun tulee pääsiäinen ihan pian, niin tämä, missä on nämä niinku valkoiset silmut, ne ei oikeastaan ole kukkia, eikä ne ole, mä en tiedä, ehkä ne on sitten yhden puun silmuja, mutta ne on tuollaisia valkoisia palloja, niin niillä on ihan oma nimi, tiedätkö? Oletko kuullut, mitä ne on? En tiedä, mistä puhe. Ne on pajunkissoja. Uh-huh. Pajunkissa, eli kissa. Ja tämä puu, missä ne kasvaa, niin se on paju. Ja pajulla on kissoja. Ne on tuollaisia, vähän niin kuin kissavauvoja, ne on tuollaisia pehmeitä valkoisia mm-hmm. juttuja, mitä siellä puussa voi katsoa. Pajunkissa. No niin, nyt päästään meidän tehtäviin ja otetaan tästä pari. Mä seuraan samalla aikaa, niin sä et myöhästy seuraavasta tapaamisesta, niin otetaan tästä vaikka... mitä sä sanot? Sä vaikka keskustelet minun kanssa, mä oon sun naapuri, ja sä näet ensimmäisen leskenlehden. Leskenlehti on sellainen oranssi tai keltainen kukka, joka on ihan ensimmäinen kukka keväällä normaalisti. Se nopeasti, kun aurinko paistaa, tulee sellainen pieni keltainen kukka. Mitä sä sanot? Oho, tänään mä näin tosi kauniita kukkia. Nimitän ensimmäinen leskenlehden. Okei, okay, joo. Leskenlehden, se on kukan nimi. Joo, kyllä. Aha. Joo. Ja jos... haluatko katsoa, voimme tavata vähän myöhemmin ja voin viedä sinut tälle paikalle. Voin
viedä sinut tähän paikkaan. Tähän. Ja sit sä voit sanoa vielä, mä voin näyttää ne sinulle. Tule mun mukaan, mä voin näyttää ne sulle. Mä voin viedä sut siihen paikkaan tai mä voin näyttää ne kukat sulle. Mm-hmm. Joo. Sä näit ensimmäisen leskenlehden. No sitten ainakin mulla tapahtuu tämä aina joka kevät. Mun ikkunat näyttää ihan hirveän likaiselta, kun aurinko paistaa. Onko sulla sama? Sama juttu, joo, joka kevät. Joka kevät on ihan sama. Mitä sä sanot mulle? Me nähdään vaikka torilla tai jos, jossakin. Jos likaiset ikkunat sinulla tai minulla? Ne on vaikka sulla. Ja okay. Sä huomasit, mutta sitten me nähdään jossakin. Tai voi olla, että mä tulen sinun kotiin kahville. Okei. Okay. Anteeksi, että mun asunnus on likaiset ikkunat, koska mulla ei ole aika pestä niitä, mutta haluaisin ensi viikolla tehdä iso siivous. Mm-hmm. Ja miehini auttaa mua. Ja sitten sinä voit tulla meille taas. Siivoamaan ikkunat. voit tulla taas kylään. Kyllä. Joo, mä taas vähän sovitan. Mä katson tässä, että onko joku väri, mikä näkyisi. Näkyisikö toi oranssi? Vähän huonosti näkyy tuossa. Toivottavasti kuitenkin saa selvän. Eli anteeksi, mun asunnossa on likaiset ikkunat. Mulla ei ollut aikaa pestä niitä. Ja sitten se iso siivous, niin sen nimi on suursiivous. Mä haluan tehdä suursiivouksen. Ja mun mies lupas auttaa mua. Sitten on parempi tulla kylään, kun on puhtaat ikkunat. Joo. Häiritseekö aurinko sua paljon? Tuleeko sulla migreeni? Ei häiritse. Mä pidän aurinkosta. Joo. Käytätkö sä joskus aurinkolaseja? Kyllä. Joo. Mä ajattelen, että nyt sä ajat ehkä autolla tai pyörällä ja on niin kirkas auringonpaiste, että se tulee silmiin, niin sä haluat ostaa uudet aurinkolasit ja nyt sä tulet joku kauppa, mikä myy aurinkolaseja, niin mitä sä pyydät? Anteeksi. Mun pitää kertoa kaupasta. Joo. Sä haluat ostaa uudet aurinkolasit, niin minkälaiset aurinkolasit sä haluat? Mä haluaisin tyylinen, tyyliset aurinkolasit, eli moderni muoto. Tai moderni muotoilu. Muotoilu, joo. Ehkä, en tiedä, mä ostin aikaisemmin, mä kokeilen paljon vaihtoehtoja ja sitten valitsin yksi niistä. Joo, eli sä et ehkä kysy, vaan sä kokeilet. Joo. Mä ehkä kysyisin, mä en itse tykkää käyttää aurinkolaseja, mä ehkä kysyisin sitä suojakerrointa, että kuinka kirkasta aurinkoa ne suojaavat, millainen suoja niissä laseissa on. Sitä voisi ehkä kysyä siellä, mutta joo, niin minäkin tekisin varmasti, tarkistaisin ja kokeilisin niitä.
No, mikä on semmoinen normaali dialogi, jossa tapaat esimerkiksi naapurin tai jonkun sun ystävän ja aurinko paistaa tosi kauniisti, niin miten sä reagoit, mitä sä sanot? Oi, tosi hyvä, että tänään on kuuma sää ja mä haluaisin kävellä vähän tyttäreni kanssa. Ja kiitos sulle, että sanoit, että mun pitää juosta nopeammin ulkona. Jos me ulos. Ulos. Joo, ja tuossa ehkä houkutella sana voisi olla, eli hän, se olisi niin kuin englanniksi olisi attract, mutta hän niin kuin houkutteli sinut tulemaan nopeasti ulos, koska sinä vaan halusit koodata ja tehdä omia töitä siellä koneella, ja hän houkutteli sut ulos. Joo, hyvä. Ja sitten meillä on täällä vielä kaksi tehtävää. Täällä on yksi pieni tarina. Ja nyt sä voisit kertoa, valitsen näistä yksi. Eli jos sä olet tai et ole kevätihminen, sä sanoit jo, että sä tykkäät kesästä. Tai sitten no, sun kotimaassa ja Suomessa ei ole hirveän paljon eroa siinä, että minkälainen kevät on. Riippuu tietysti, että onko pohjoisessa vai etelässä, mutta tota, juhlakulttuuri on varmaan vähän erilainen. Löytyisikö A, B tai C sellainen, mistä sä voisit jotakin kertoa? Ehkä C. Joo, kerro jotakin. No, kevään juhlat ovat kansainvälinen naisen päivä, kahdeksas maaliskuuta. Ja sitten pääsiäinen ja myös vappu. No, kolme juhla kotimaassa, ja jos muistan oikein, sama juhla Suomessa. Ja pääsiäisessä kotimaassa, niin me piirsimme munia. Maalamme munia, ja mä laitan piirakkaa, ja minusta se on melkein sama kuin Suomessa. Mutta naisen päivä meille no, ehkä vähän tärkeämpi kuin naisille Suomessa. Meillä kotimaassa se on vapaa päivä, ja kaikki miehet lahjavat naisille kukkia ja karkkeja. Ja karkkia ja lahjoja. No, joo, ja lahjoja myös. Joo. Suomessa ehkä ainakin yksi juhla on lisää tässä, ja se vähän liittyy tuohon naisten päivään, koska Suomessa naisten päivä ei ole iso juhla, mutta mikäs on Suomessa sellainen, mikä on iso juhla? Äitienpäivä. Joo, eli se varmaan siksi, että Suomessa sitä äitienpäivää juhlitaan enemmän, niin sitten se naistenpäivä, niin oikeastaan kukaan ei muista sitä. Tai nykyään nyt modernit nuoret naiset kyllä sen muistaa, mutta esimerkiksi mun ikäiset ihmiset, niin ei sillä ole kovin suurta merkitystä. Mutta äitienpäivänä on pakko muistaa äitiä. No joo. No kotimaassani ei ole, meillä ei ole
Äitien päivä ja isän päivä. Joo. Ei ole juuri. Mutta teillä on sitten taas miljoona muuta. Teillä on kaikenlaisia ammattipäiviä, opettajan päivä ja vaikka mitä, mitä sitten taas no, suomalaiset ei juhli paljon. No joo, joo, mutta se ei ole isoja juhlia ja ei ole vapoja päiviä. Joo, joo. Niin, eli ne on vaan siellä niinku kalenterissa. Mm-hmm. Joo, selvä, hyvä. Vielä meillä on yksi kysymys. Katsotaan, täällä on mielipide ja nyt saat valita yhden näistä. Haluatko kertoa mielipiteen A:sta, B:stä, C:stä, D:stä, E:stä vai F:stä? No, me pidän D, joka kelle täytyy ostaa uudet vaatteet. Joo, se on. Mä en oikein tiedä, onko se hyvä asia, mutta valitettavasti aika usein täytyy. Kerro siitä. Minusta mun pitää joka kevät ostaa vaatteet, koska kun mä teen siivouksen kaapissa, mä huomaan, että mun vaatteet tuli pienempi kuin oli viime vuonna. Niin vaatteet kutistuvat. Joo, vaatteet ovat kutistuneet talven aikana. No se on vitsi, koska 100% että minä eli mun paino. Joo, sinä olet lihonut talven aikana. Joo. Kyllä. Se on parempi sanoa näin, että vaatteet ovat kutistuneet, mutta mulla tuli tonne nyt yksi U liikaa, eli otetaanpas toi pois. Eli vaatteet ovat kutistuneet yhdellä Ulla. Joo, okei. Okay. Vaatekaappi on paha paikka, älä käytä sitä ensi vuonna. Onko muuta? Ja sitten Mä sanoin miehelle, että mun pitää mennä kaupan ja hänellä on joka kerta yksi kysymys. Tipä taas? Koska siihen menee raha. Paljonko sun kevät kauppareissu maksaa normaalisti? Vaikea sanoa. No, koska no, se riippuu, kuinka paljon mä syön talvella. Joo, joo. Ja niinhän se varmaan on meillä naisilla usein, että jos ei tee jotakin muutoksia, niin sitten 1 kilogramma joka vuosi tulee lisää. Täytyy niin paljon muuttaa. Joo, kevät on huono asia, koska ikkunat näyttää likaiselta ja vaatteet ovat kutistuneet. Ja sitten myöskin tiellä on likaista, sitten kun lumi sulaa ennen kuin, no Suomessa aika nopeasti tulee auto ja pesee kadut, sitten on ihan ok, mutta on pölyä ja likaa ja koiran kakkaa siellä tiellä paljon. Joo. Hyvä. No, haluatko lisätä tähän vielä jotakin? Ei, mä sanon. Joo. No, miten sitten kun aurinko alkaa paistaa keväällä, tulee enemmän valoa, mutta ei ole vielä tosi kuuma, on vasta kevät, ei ole kesä vielä, niin miten se vaikuttaa sinun mieleen? Oletko sinä iloinen ja hymyiletkö sinä enemmän tai muuttaako se sun mielialaa jotenkin? No, koska nyt on pitkät päivät ja kyllä mä olen iloisempi kuin talvella, koska voin kävellä illalla ja nauttia maisemaa. Joo, nauttia maisemista. Ja näkee illalla vielä jotakin, ei tarvitse ihan hirveän
aikaisin mennä ulos, jos haluaa, että on vielä päivän valoa. Hyvä. Mä ajattelen, että tässä oli kaikki, mitä me tänään katsotaan. Ehdittiin oikein hienosti ennen kuin sun pitää lähteä. Ja jos sulla nyt on vielä joku sellainen kevääseen liittyvä sana, niin voit kysyä. Mä laitan tähän nyt vielä auki tämän tämmöisen kartan, koska on hyvä muistaa se, että jos me puhutaan kesällä, talvella, keväällä, syksyllä, mutta sitten jos sä sanot, että tänä keväänä, viime kesänä, jos siellä on kaksi sanaa, niin sitten se vähän muuttuu. Tuleeko jotain, mitä haluat vielä sanoa tai kysyä? Ei ole kysymyksiä. Joo. Sitten mä toivotan sulle oikein hyvää kevätviikkoa ja aurinkoista kevätviikkoa. Siellä on ihana ilma. Samoin. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi moi.